Edelleen Peti. Palo täytyy saada pysymään ruudussa. Se pysyy ruudussa. On se valtava sinko. 17-16. Craig Peti ja kolmas ässä tähän iltaan. Se tarkoittaa. Kolme ässää siis tänään ja syöttöjä kaikkiaan 20. Tässä mun syöttö numero 21. Kova on. On kova ja menee kattoon Jere Mäkisen vastaanotosta. Illan neljäs ässä Craig Peti. Ja taas Craig Peti. Se on ässä 21-16. Se on viides ässä ja kolmas tähän syöttövuoroon. Ja Craig Peti tulee sammuttamaan Loimaan liikuntahallista tänään valot.